Moi, tää viimeinen tota, elokuvavideo, niin tää on näytä mun YouTube-kanavalla. Siis on mulla lisää elokuvia, mitä mä sain julkaisin, mutta mä näytän vielä yhden. Kaikki tietää elokuva Ristiläppä ja Yö Haukka. Tämä teilläkin on varmasti tää elokuva. Siis mä oon vaan nähnyt tän kerran, mutta ei oo omana. Joten mä toivon sitä joten mä sain tän. Ja on vaan muitakin ristiräppäilukuvia, mutta ei oo kaikkia. Ja mä sain nyt täältä Yö Haukka. Ja tää on hauska elokuva. Muistan kyllä, miten se tapahtui tässä elokuussa. Se oli ihan hauska.